Hei! Tällä videolla kerron Acronic kivenkeräyskoneen kytkennästä, käyttöönotosta ja lyhyesti huoltokohteista. Koneen toiminnat ohjataan traktorin hydrauliikalla ja letkut kytketään traktorin suuntaventtiileille. Nostolasku, koneen keskirungon nosto ja lasku on kaksitoiminen, kytketään traktorin lohkolle. Kippi on yksitoiminen ja molemmat vasemman ja oikean puolen roottorit toimivat omilla letkuillaan, eli omilla lohkoilla ja kytketään traktoriin. Eli tarvitsemme yhden kaksitoimisen ja 3 yksitoimista hydrauliikan ulos lähtöä. Koneessa on jarrut, eli jarruletku kytketään hydrauliiksen jarrun liittimeen. Valojohto, ja mikäli kone on varustettu luistovahdilla ja korkeuden säädöllä, täällä on liitin myös sille korkeuden säädön ohjaimelle. Ulosottoakselin kytkentä kytketään traktorin normaalisti. Huomioi, että myös suojan ketjut on kytketty kiinni, ja huomioi, että akseli on sopivan mittainen, eli akselin jää liikematkaa. Tärkeä juttu huollon yhteydessä: mikäli käytät sivuroottoreiden nivelakseleita irti, muista, että uudelleen asentaessa sisimmäisen ristikon tulee olla juuri samassa asennossa molemmilla puolilla konetta. Siitä on täällä ohjetarra. Acronic Rock Tornadon voimansiirto on täysin mekaaninen, eli ulosottoaksilla, PTO-aksilla otetaan voima kulmavaihteelle ja kulmavaihteelta se on jaettu roottoreille sekä pohjakuljettimelle. Kaikilla roottoreilla ja pohjakuljettimella on oma ylikuormakytkimensä. Eturoottorin kytkin sijaitsee tämän pellin alla ja sivuroottoreiden kytkimet näiden päätypeltien alla. Pohjakuljettimen, eli kivien siirtokuljettimen kytkin sijaitsee tämän suojan alla. Kaikkien kytkimien levyt on vaihdettavissa, eli rakenne on tämmöinen levykytkin, ja myös jäykkyys on säädettävissä. Kivenkeräyskoneen pohjakuljetin on suojattu omalla kytkimellään. Levykytkin sijaitsee tämän harmaan suojakopan alla. Mikäli kytkin luistaa liian helposti, sitä voidaan säätää helposti siihen tarkoituksen tehdyllä työkaluilla. Eli avaa koppa, kiinnitä työkalu ja väännä kangella. Koneen työskentelykorkeus säädetään hydraulisesti sekä siipien osalta mekaanisesti. Eli rungon työkorkeus säädetään sylintereillä traktorin ohjaamosta käsin. Ja molemmat siivet säädetään mekaanisesti vanttiruueilla. Ja normaalisti työskenneltäessä molemmat siivet ovat kelluvassa asennolla, eli hydrauliikan vipu on uivassa asennossa, jolloin siivet pääsee seuraamaan maanpinnan muotoja. Siipiä voi tarvittaessa keventää hydrauliikalla. Kiviä tyhjennettäessä, eli kivikonttia kipattaessa, on tärkeää huomioida, että kone on suorassa ja myös koneen keula on laskettu maata vasten, jolloin kone on mahdollisimman vakaa ja tämä pienentää riskiä, että kone pääsee kaatumaan. Koneen päivittäiset huoltokohteet ovat rasvaukset sekä ketjujen kireyden tarkastukset. Nivelakselin laajakulmapää ja koneenpuolinen pää täytyy rasvata päivittäin. Vetoketjut koteloissa täytyy rasvata päivittäin. Ketjun rasvaukselle on oma nippa tai reikä. Avataan pultti ja tästä pultin reiästä voidaan suihkuttaa spray-rasvaa tai tippakanulaöljyä suoraan ketjuun. Koteloiden laakerit voidaan rasvata näiden nippojen kautta, eli löytyy jokaisen roottorin vetokotelon päästä. Ketjun kireyden tarkastus tehdään niin, että kun roottori on vapaasti ilmassa, kiristyspulttiin tulisi jäädä noin 2-3 milliä välystä ja kiristyspultti lukitaan sokalla. Pohjakuljettimen oikea kireys voidaan tarkistaa silmämääräisesti, jotta ketju on noin 200 milliä irti johteen ylälaidasta. Jos pohjakuljetinta tarvitsee kiristää, se tehdään näillä muttereilla. Mikäli joudut mennä koneen alle puhdistustöissä tai huoltotöissä, varmista ylösnostetun kivikontin pysyvyys sulkemalla sulkuhana. Ennen
roottorisiipien kuljetusasentoon nostoa on tärkeää varmistaa, että traktorin PT on kytketty vapaalle ja myös, ettei koneen kuljettimella tai roottoreilla ole kivitukoksia tai muuta, jotta roottorit pääsevät vapaasti pyörimään. Jos PTO ei ole vapaalla ja siivet nostetaan ylös, on riski, että akseleiden ristikot vaurioituvat. Kun kone asetetaan kuljetusasentoon, eli molemmat roottorit ovat ylös nostettuna, varmista, että kuljetuslukot molemmin puolin ovat sulkeutuneet.